No niin, tervetuloa tänne Juhon kokkikouluun. Nyt on sunnuntai aamu ja se tarkoittaa sitä, että täytyy tehdä aamupalaa, eli niin sanottua breakfastia. Ja nyt lähdetään liikkeelle tämmöisestä yksinkertaisesta munakkaasta. Tässä on pannu, jonka pistän kohta tulille ja nakkelen sinne munia. Ensimmäistä kertaa olen tässä keittiössä, enkä tiedä oikeastaan hirveänä, että missä täällä mitäkin on. Munakasta tekisi mieli, joten ei auta kuin alkaa tekemään. Täällä näyttää olevan munia. Lähdetään tällä nöyrästi liikkeelle kahdella munalla. Kaasuliesi, jota en ole koskaan ennen käyttänyt. Ja tästä pitää painaa ja okei. Mä en keksi mitä tähän voisi laittaa. Ja se on meidän oliivi cashew pähkinä vuohenjuustoa munakas. Eikö näitä herkulliselta? Seuraavana vuorossa siis Brooklyn Bridge, joka on yksi ikonisimpia New Yorkin nähtävyyksiä. Nähty monessa elokuvassa ja monet taideteokset kertovat juuri siitä. Rakennettiin joskus 1800-luvulla raudasta. Sen rakentamisessa kuoli paljon porukkaa, siitä se on myöskin tunnettu. Osan mielestä se oli hieman kirottukin, mutta varsinkin kun heti avajaispäivänä sieltä joku nainen tippui alas. Luultiin, että se oli itsemurha, mutta se oli todennäköisesti onnettomuus. Mutta tosiaan Brooklyn Bridge, straight ahead. Ei se äsken ollutkaan Brooklyn Bridge, se oli Manhattan Bridge. Oi, mikä moka. No, mä en oo koskaan ollutkaan mikään maailman paras suunnistuksessa, mutta katsokaa tuon. Siellä on The Real Brooklyn Bridge. Tässä vaan mietitään mistä mä sinne nyt oikein menen. Bridge saatiin valmiiksi 1883. Sitä rakennettiin parisenkymmentä vuotta ja alkuperäinen rakentaja, tämä insinööri, mikä se oli Browning,
John Roebling. Niin hän oli loistava insinööri, siinä mielessä hän oli tämmöisiä teräksen käytön pioneereja. Tää onkin hyvin pitkälti teräs siitä tämmönen suspension bridge riippusintamainen. Ja hän itse kyllä kuoli sitten onnettomuudessa, ei koskaan nähnyt tätä valmiina. Mutta hänen poikansa sitten Washington jatkoi työtä ja hän sitten täysin vammautui eikä pystynyt enää hoitamaan tai käymään täällä paikalla, että hän oli tuolla Brooklynin puolella. Sieltä katteli aina ikkunasta ja vaimo sitten toimi sihteerinä ja juoksi tätä väliä ja kertoi, että mitä täytyy tehdä seuraavaksi. Ja tämähän oli ensimmäisiä siltoja, jotka yhdisti Brooklynin ja Manhattanin kaupungit. Ja saatiin tällainen oikein hyvä kulkuyhteys ja tämmöinen erittäin tärkeä kauppayhteys myöskin sitten tästä myöhemmin tuonne New Jersey. Tällaisenaan tämä on yksi tunnistettavimpia maamerkkejä, mitä löytyy Amerikoista ja New Yorkista. Maisemat täältä haavan loistavat. Manhattanilla tämä on aika todella puhdas verrattuna moniin suurkaupunkien metroihin. Kaukana me ajat 70-luvulta ja 90-luvulta, kun täällä ylipäällä rinkessä edessä. Täällä on todella turvallista ja puhasta. Mitä enemmän tuonne Hoodsille menee, niin sitä rankempi tietysti metroasema meininkikin on. Ja pahintahan metrossa on se, että kun sieltä nousee ylös eikä ole mitään hajua, että millä streetillä on ja mihin suuntaan pitää lähteä, että siinä on aina semmonen nollat taulussa fiilis. No niin, ja täällä on paikallinen Ainolan puisto eli Central Park. Huhujen mukaan tähän haettiin mallia Oulusta Ainolan puistosta, koska täällä on tämmönen erinomainen järjestelmä, pieniä siltoja, niin kuin tuossa on. Sama, ne on kaikki kopioitu Ainolan puistosta. Ja muutenkin Oulu oli ensimmäisiä suurkaupunkeja, jotka keksivät laittaa tämmöisiä ison puistoryhmittymän aivan keskustan liepeille, jossa ihmiset voivat käydä rentoutumassa ja vaikka piknikillä. Ja kuka olisi arvannut, että se synnyttää tällaisen ison puistoilmiön? Se mikä on jännää, niin täällä nämä kaikki sketch artistit niin piirtää samoja kuvia kaikkialla. Ihan sama ootko Budapestissa tai Viinissä tai Nykissä, niin ne piirtää samoja Bob Marleyn kuvia ja myy niitä. Se on globaali maailma. Siinä on Kleopatran illo, eli Kleopatran neula. Alun perin Heliopoliksessa pystytetty 1600 EKR. Ja sitten loppujen lopuksi viimeinen sijoituspaikka on New Yorkissa Central Parkissa. Tänne se tuotiin 1881. Sitä ennen se oli Aleksandriassakin pari tuhatta vuotta. Mutta tänne se on sitten tuotu ja samaan aikaan se on tuoda egyptiläinen obeliski keskelle puistoa. Miksi ei? Kaikkihan te tiedätte mitä se tarkoittaa. Se tarkoittaa, että rahaa on. Ja se näkyy. Here we go!
Now, New York City, listen up. It's about to get crazy. Crazy. It's about to get dangerous. Dangerous. Now, my partner. It's okay, sweetheart. We love you. We love you. Now, like I was saying, my partner, he's gonna flip over. Over. If you wanna see him, say yeah. Yeah! Say oh yeah. Oh yeah! Say do it, sexy black guy. Eräs hyvä ystäväni sanoi, että kun olet Amerikassa, niin sinun täytyy kokeilla Papa Johnsia. No, nyt kun ollaan New Yorkissa, niin pitihän se tietysti etsiä ja siinä se on. Papa John's pizza. No käydäänpä nyt testaamassa, on se mistään kotos. Vai onko mä huijattu? Kuule se Papa John's. Papa John's, whatever. Papa John's. Tää onkin pizzeria. Mä haluan jotenkin grillit chicken meininkiä. $15 maksaa pizza. Parasta olla sitten hyvää. Oulusta saa 7,5 € kebabit, pizza ja siihen vielä majoneesia. Katsotaan, no ei tää voi olla niin hyvä. Ei tää voi olla $15 arvoinen. We will see. Siinä se nyt on. Papa John's pizza. Lihaa. Lähdetään tänne päin, että mä näen, että täällä on Times Square. Nyt mennään Times Squarelle ensimmäistä kertaa. Tässä ollaan New Yorkin keskustassa eli Times Squarella ja täällä on vissiin 247 aikamoinen hälinä päällä, niin kuin nytkin on. Todella hienon näköinen. Tää on kyllä niin monesti elokuvista nähty, että tuntuu melkein tutulta tämä paikka. Täällä on isot mainostaulut ja kaikkia mahdollista ja täällä on kaiken maailman hyypiöitä ihmeellisissä pelottavissa puvuissa. Tää jotenkin kristallisoituu Jenkkilän kulutushysteria henki. Ja nyt tämä talous on nousussa pitkästä aikaa taas kunnolla. Obaman vaalikausi on päättymässä ja turismi vetää ja täältä löytyy kaikkia. Kaikille kaikkea.